Mahtava päivä. Mikä nyt maistuu? Sämpylääkö se vettää? Sämpylää kyllä. Eikö tässä vaiheessa pitäisi vetää jotakin palautusjuomaa ja geeliä ja... Ei. Kotona leivottua sämpylää. Te nutsit pärjää sämpylöillä. Kyllä. Hieno homma. Mahtava voittajaolo. Tämä on hienointa, mitä voi ihminen tehdä sunnuntaina. Joo, mulla tuli tuossa lenkillä jossakin vaiheessa mieleen niin tämä, että ollaanko me samaa mieltä kuin professori Heikkilä, että pitkät lenkit on hengenvaarallisia suorastaan, Joo, epäterveellisiä. Suksa me tehdään tätä. Onko se vaan se epäterveellistä hommaa? Vaarallista ja jännittävää ja epäterveellistä. Milloin toi City Market on meidän sponsori, kun ne myy näitä Supernuts-tuotteita, niin pähkinöitä ja sitten mulla on näitä ananaspaloja sun muita tuolla. Ensi vuonnahan täällä ihan eri meininki, kun tää on numerolaput ja muuta. Joo, meillä on silloin niin Supernuts kotirata ultra täällä. Niin.